Me ollaan tänään menossa tutustumaan Loikan uusiin tiloihin ja ollaan Datacityn 7-kerroksessa. Moikka! Moikka! Mun nimi on Joonas Suominen. Mä oon tässä Loikassa yrittäjänä ja toimitusjohtajana. Ja me ollaan ohjelmistoyhtiö, eli tehdään erinäköisiä digitaalisia palveluita applikaatioista erilaisiin verkkoratkaisuihin ja datahallintaan. Miten, kun päätitte muuttaa uusiin tiloihin, niin mikä sai tämän alkuun? Itse asiassa oli toimitilatarve, eli Joo. me aikaisemminkin tässä Kupittaa-alueella, että tämä on meillä aika luontainen paikka, että tässä on yliopistot ja muutkin teknologiayhtiöt tällä samalla alueella. Ja sitten toimitilatarve tuli oikeastaan henkilöstömäärän kasvusta, että oikeastaan sitten nähtiin se, että tarvitaan nyt uusia tiloja ja sitten tarvitaan vähän ehkä monipuolisimpia tiloja, niin sitten lähdettiin etsiä uusia tiloja. Joo, ja nyt te olette ollut noin kuukauden verran tässä. Miten olette asettunut taloksi? No tosi hyvin itse asiassa. Tämä on tosi kiva, että meillä on tosi valoisat toimitilat tässä ja ollaan saatu jaettua ehkä erilaisia tavallaan työtehtäviä sitten erilaisiin tiloihin, että vastaa paremmin sitä tekemistä, että jotkut tarvii hiljaisia tiloja, jotkut sitten taas erinäköisiä pienempiä neuvotteluhuoneita ja sitten toisaalta tarvitaan tämmöisiä yhteisöllisiä tiloja, mitkä toteutuu tässä tosi kivasti. Joo. Miten sitten, mikä on parasta tässä tilassa, uudessa tilassa? No kyllä tässä itse asiassa parasta on melkein tämä sijainti. Eli että me ollaan tässä ylimmässä kerroksessa tässä Datacityssä, niin meillä on ikkunat joka suuntaan. Niin meillä näkyy kivasti tässä tuo Kupittaa-alue ja sitten ylipäätään tämä on tosi valoisa. Että meillä on läpi toimitilojen käytännössä katsoen ei ole peitettyjä seiniä, vaan me joka paikassa melkein ikkunaa. Niin on kyllä tosi kiva tämä valoisuus.